Moro. Ja Possi nukut. En nuku, kun mä just kävin oksentaan vähän. Oi, nyt minä jo huonosti. Joo. Siellä on mun kaveri. Kuka? No, Vai ne painee toi nappulaa. mitä nappula? Runeeko tässä lähtee? Mitä sä teet? Minäkö? Juttelee sinun kanssa puhelimessa. Jaa. Sä painat taas jotain nappulaa. Minäkö? Onko sä käynyt? En minä painanna mitään nappulaa. Painanko mä nappulaa? En minä tiedä. Kuuluu vaan piip. Niin, sitä Pekki kuulee se aina välillä. Taas. Ei taas kuulu vähän piip. Vittu, mun täytyy vähän kiistää. Mitä? Niin pahalta. Tiedätkö mä vähän oksensin äsken jo. Joo, se sanoi, että mun ohikseen senkin jo. Mä vaan olen aika täys jo. No, me ei usko. Paljon sä juonut. Mä tiedän, mä oon juonut vähän konjakkia, vähän fiiraa ja vähän viiniä. Vähän vaikka mitä. No sen kyllä kuulee. Eikä tunnu missään vielä. Ai ei vai. Ne. Toi oli mun kaveri ja sillä ei tunnu vielä mistä. Mä kaveri, mutta sulla vähän tuntua. Tai kuulostaa, että Mulla vähän tuntuu. vähän nousi jo päähän. Mä kävin kerran oksentas. 3 kertaa tämän puhelun aikana, kun sä sanoit. Ai jaa. No ehkä mä en sano enää 4 kertaa. Ei jumalauta, mä oon kyllä. Hei, oi, anna. Odottaa, kun mä pelaan vähän mafialaisia, mä menen sit nukkumaan. Mä annan mun kaverille, kun sit on tää asia. Annappa. Moi. No moi. No hei. Sä painoit jotain numeroa. Miten niin? Oh. En minä mitään paina. Sanot tolle kipille. Mennään pois. Älä nyt kun mä pelaan vähän aikaa. En oo pelannut pitkään aikaa. Ollaan viitti. No kun Mä jostain nappulasta. se on toi. Te painatte siellä jostain nappulaa. Aika väkkivaa. Hei. Sanooks sä tuolla kipille? Että se painelee nappulaa. Mä tiedän, että se painaa nappulaa. Sillä ei se on ehkä katkenut. Se on känni. Sillä on ku ongelma. Hei taas, kato. Paino. Teillä se tuntuu se ongelma siellä olla. Henri. Mitä sä sanoit? Teillä se ongelma taitaa siellä olla. Ei meidän ongelma. Ei vaikka On. nyt. Mitä? Hei, onks sä kännyssä? Minäkö? En ole. Minä. Olin Miksi eilen, et mutta ole? en ole tänään, kun juomat loppu. No kui sillain. No sitten kun rahat loppu, niin nekin juomat loppu. Taas painoa. Tiedätkö mitä? No, Sä kuulostat aika asialliselta kaverilta. kiitos. Älä Paina tosta. Paina tosta. Taas paina. Sä oot Kääli. ihan asiallisen kuulunen kaveri. No kiitos. Se sanoit, että on toisen kerran. Ai, pelaa. Sä oot oikeesti, sä oot asiallinen kaveri. Sä puhut asiallisesti. Se on hienoa. Ihan sama. Sä puhuu, hei, mikä sun nimi on? Se on Plah. Se pelaa mun runeskapeakkoon. Hei, onko sulla ollut oma runeukko? On mulla vieläkin, mutta en jaksa sillä pelailla. Nyt sä voit tulla sulle pelaajalle. Hei, Kun mä muistatko Mulla sä, on voin ihan nyt oli. nukkumaan, mut me tää sit. muistatko sä semmoista kuin Blackstar 07? Mikä? Voit ne nyt. Blackstar 07. Muistit painaa se puhelu pois, kun mä olen nukkumaan. Ja muistatko sä semmoista? En muista, mutta menkään te sinne nukkumaan, niin mä jatkan tässä datausta. Ei kun Kipi meni nukkuun, mä jatkan vielä. No jatka siihen datausta, niin mekin jatkaa. Mitä sä jatkat? Datausta. Datausta. Mm. Mäkin pelaan. Oliko tää Castle Wars? Ei kun Itekin pelaan makuja varssia. mä pelaanko? Pelaan, mulla on 68 levelinen se ukkeli. Sä pelaa Mafia Wars, siellä on 68 levunen.
Se sanoi sillain. Niin mitä? Se sanoi, että silloin 68-vuoden ukkeli. Mullakin on ihan kakka. Oi. No, mut mä jätän sut rauhastella asiallinen mies, mut... Eli jos kerran tämän puolella. Joo, moro. Juu, palaillaan huomenna. Juu, me muistutan teitä kyllä tavalla, joka te tuutte varmasti muistamaan. Joo, palaillaan huomenna asioihin. Sovitaan sopimuksesta silloin sitten. No, Hei. no, joo, hei vain.